Vaikka videopeleihin perustuvat filmatisoinnit ovatkin tänä päivänä jo kiitettävällä tasolla, aina ei ole ollut kuitenkaan näin, ja päästäksemme tähän pisteeseen, me ollaan saatu lusia monta pitkää vuosikymmentä toinen toistaan heikompien elokuvien parissa, ja tänään me sukelletaan pääeillä madonreikään ja palataan ajassa taaksepäin peräti 30 vuotta ja sen elokuvan pariin, josta koko genre sai alakusa, ja kyseessä on totta kai vuoden 1993 pahamaineinen Super Mario Brothers, eli suomalaisittain Super Mario Bros. Uusi animaatioelokuva aiheesta osaamassa ensi iltansa ihan näillä näppäimillä, mutta siitä puhutaan sitten ihan omalla videollaan, ja tänään keskiössä on nimenomaan tämä pian pyöreitä täyttävä eriskummallinen ja hämmentävä live-action-elokuva, jonka taustalla on vähintäänkin yhtä eriskummallinen ja hämmentävä syntyhistoria. 80- ja 90-lukujen taitteessa Nintendo oli noussut videopelimaailman huipulle, ja sekä 8-bittinen Nintendo Entertainment System, eli tuttavallisemmin NES, että juuri julkaistu 16-bittinen Super Nintendo Entertainment System, tuttavallisemmin SNES, teki konsolimarkkinoilla tuhojaan, ja mä muistan itsekin, kuinka tuolla joka toisesta tallouesta tuntui löytyvä jompikumpi noista laitteista, ellei jopa molemmat. Nintendon keulakuvana toimi jo tuolloin Mario, jonka nimissä oli julkaistu useampi peli, ja etenkin nuoremman väen keskuessa jättimäistä suosiota nauttinut putkimies herätti pian myös elokuva-alan mielenkiinnon, jotka haistoi tämän kaupallisen potentiaalin muissakin medioissa kuin pelkissä videopeleissä. Mario oli saanut oma animaatioelokuvansa Japanissa jo 80-luvun puolivälin tietämillä, ja tämän lisäksi siitä oli tehty myös pari muutakin piirrettyä sarjaa, sekä pari melko hämmentävää sarjaa ihan oikeillakin näyttelijöillä, ja osa mun ikätovereista saattaakin muistaa esimerkiksi Super Mario Super Shown, jota nähtiin ihan täälläkin julkaistuilla VHS-kaseteilla, mutta nyt aikeissa oli tehdä ensimmäinen ihan oikea Super Mario Bros. Elokuva, ja sen alullepanija oli brittiläinen tuottajaohjaaja Roland Joffe. Vaikka Nintendo onkin tänä päivänä tunnetusti erittäin tarkka tuotemerkistä ja luomustensa käyttöoikeuksista ja lisensoinnista, vuosikymmeniä takaperin näin ei todellakaan ollut, ja Joffe hämmästykseksi Nintendo antoi elokuvan tekijöille vain muutaman tapaamisen jälkeen käytännössä vapaat kädet hahmojen ja muunkin franchise-suhteen, joka tarkoitti sitä, että Super Mario-elokuva suhteen ainoa rajoittava tekijä oli tekijöiden mielikuvitus. Vaikka Mario-pelit tunnettiin ennen kaikkea hauskoina, värikkäinä ja söpöinäkin tapauksina, syystä tai toisista tekijät eivät halunneet elokuvan suuntaavan tuohon, vaan oikeastaan täysin päinvastaiseen suuntaan, ja ensimmäinen käsikirjoitus kertokin lähes Rain Man -henkisen, enemmän draamaan kallella olevan road movie-tarinan Mariosta ja Luigista. Tämä ei uskottu kuitenkaan vetoavan nuorempiin katsojiin, joka oli varmasti täysin oikein päätelty, ja niinpä tilalle palkattiin uusia käsikirjoittajia, joiden tehtävä oli viedä tarinaa mielikuvituksellisempaan suuntaan. Budjettisyistäkin elokuva oli päätetty kuitenkin sijoittaa osittain maahan, aivan kuten esimerkiksi vuonna 1987 Masters of the Universein tappauksessa kävi, joka tarkoitti sitä, että sienivaltakunnan sun muitten pelleistä tuttujen lokaatioiden sijaan hahmot tulisi lompsimaan myös New Yorkin kaduilla, ja visioissa pyörivätkin ihmemaa Otsin sekä Ghostbustersin kaltaiset elokuvat, jotka yhdistelivät sekä realismia että mielikuvituksellisia muita maailmoja. Itse pelit olivat olleet jo valmiiksi melko suoraviivaisia seikkailuja, vailla sen isompaa tarinaa, joten nyt tekijöiden piti paitsi rakentaa Mario ja kumppaneiden ympärille täysi uusi story, mutta naittaa se myös kaiken lisäksi jotenkin tuntemaamme maailma. Ja tästä syntyikin varsin erikoinen ja lähdemateriaalisuhteen melkoisia vappauksia ottanut premissi, johon liittyi niin rinnakkaistodellisuudet kuin dinosauruksetkin, ja kaikki tämä haluttiin toteuttaa vieläpä pelejä huomattavasti tummasävyisemmin, ja niin, että elokuva vastaisi sekä visuaalisesti että tunnelmaltaan muutamaa muuta pari aiemman vuoden hittiä, eli vuoden 1989 Batmania sekä vuoden 1990 Teenage Mutant Ninja Turtlesia. Toisin sanoen, Mario-peleistä tutut värikkäät maailmat ja hahmot oli jäämässä pahemman kerran paitsioon ja pelekiksi kuriositeeteiksi Mario-elokuvassa, ja jo tuossa vaiheessa herätyskellojen olisi pitänyt soida ainakin jossain päin. Iso ja kunnianhimoinen elokuvahanke tarvitti keulilleen totta kai tähtiä ja näiden vetovoimaa, ja jos alkuperäiset suunnitelmat olisi toteutuneet, me olisimme nähneet Mario-elokuvan, jossa nimikkoroolissa olisi ollut Danny DeVito, ja pääpahiksen koopasaappaisiin olisi hypännyt Michael Keaton, mutta tämä Batman Returns Reunion jäi lopulta vain haaveeksi, ja myös Luigin rooliin kaavailtu Tom Hanks jäi pois suunnitelmista, koska, ironista kyllä, nuihin aikoihin Hanksin tähän uskottiin hiipuneen, sillä alla oli muutama flopiksi luokiteltava elokuva, mutta, kuten pari seuraavaa vuotta tulisi todistamaan, tämä ei pitänyt ihan paikkaansa. Lopulta Marion rooli valittiin Bob Hoskins, jolla ei ollut pelisarjasta etukäteen mitään hajua, ja Koopan rooliin kiinnitettiin toinen arvostettu veteraani, eli Dennis Hopper, Luigin vihreän lätsän päätyessä nuihin aikoihin hieman tuntemattomammalle John Leguizamolle. Yli 40 miljoonan taalan budjetti saanut Mario-elokuva oli muodostumassa siis melko massiiviseksi tuotannoksi, ja sitä varten rakennettiinkin jättimäisiä lavasteita, muiden erikoistehostetiimien paiskiessa myös hommia ottahiessä, mutta vain hieman yli viikkoinen kuvausten alkamista ohjaajiksi valittu pariskunta Rocky Morton ja Annabelle Jankel koki melkoisen shokin, kun heidän eteensä lyötiin
uusi käsikirjoitus, joka erosi monilta osin kuvatuksi tarkoitetusta versiosta. Kun elokuvan jakelusta vastannut Buena Vista ja omistajansa Disney oli nähneet ja kuulleet, minkälaista elokuvaa Super Mariosta oltiin tekemässä, nämä oli vaatineet välittömästi isoja muutoksia käsikirjoitukseen, ja koska tuo diili oli elokuvan potentiaalisen menestyksen kannalta täysin keskeisessä asemassa, tekijöitä ei auttanut kuin suostua yhteistyöhön, ja niinpä kaikki aiemmat storyboardit ja tarkat suunnitelmat meni uusiksi, kun elokuvaa päätettiin lähteä muokkaamaan rajusti vielä kalkkiviivoilla, ja siitä koitettiin vääntää vielä epätoivoisesti jonkunnäköinen kompromissi, joka antaisi jotain sekä varttuneemmille että nuoremmille katsojille. Paniikki oli tosiasia, ja samalla kun elokuva ohjaajat ja sen hetkiset käsikirjoittajat koitti miettiä pääpunaisena, miten ihmeessä kaikki uudet kohtaukset olisi tarkoitus saada toimimaan vanhan käsikirjoituksen perusteella rakennetuissa lavasteissa, kello tikitti armotta eteenpäin, ja niinpä elokuva alettiin lopulta kuvaamaan samalla, kun sen käsikirjoitus oli vielä pahasti vaiheessa. Paletti oli räjähtänyt käsiin juuri kriittisellä hetkellä, ja paitsi että touhu kiristi pahemman kerran tuottajien, käsikirjoittajien ja ohjaajien välejä, pärrensä polttivat myös näyttelijät, ja esimerkiksi Dennis Hopper antoi mielipiteensä kuulua toden teolla kuvauksissa, sillä veteraaninäyttelijä piti moista vääntämistä näyttelijöitä epäkunnioittavana sekkoiluna, jota se toki olikin. Bob Hoskins ja John Leguizamo eivät pysyneet sen paremmin kärryillä siitä, mitä oltiin tekemässä, ja turhauduttuaan hekin päätti käyttää tarmonsa esimerkiksi koripallon pelaamiseen sekä alkoholin nauttimiseen, ja myöhemmin miehet ovat kertoneet olleensa kuvauksissa usein niin sanotusti pienessä sievässä, koska se auttoi kestämään paremmin tuotantotiimin päivittäistä häseltämistä ja jatkuvasti muuttuvia suunnitelmia ja kässärin uudelleenkirjoituksia, jotka eivät ole näyttelijöillekään mitään mukavimpia yllätyksiä. Sekasortoisen tuotannon myötä aikataulut lahas myös perässä, joka johti siihen, että osa erikoistehosteotoksista jouduttiin tekemään melkoisella kiireellä, ja siinä vaiheessa kun elokuva oltiin jo leikkaamassa, sitä kuvattiin myös osittain uusiksi, ja lopulta touhu meni melkoiseksi tulipalojen sammutteluksi, ja joka kerta kun tekijät saivat tukittua yhden reijän vuotavasta laivasta, toisaalle ilmestyi uusi vastaava, mutta jollain ilveellä kaikki nämä liikkuvat palaset saatiin lopulta liimattua jotenkuten kiinni toisiinsa, ja lopulta tämän melkoiseksi kivireen vetämiseksi äitynyt projekti saapukin ensi iltaa alkukesästä 1993, ja vaikka kaikki muu olikin ajautunut kuin itsestään melko kauas lähdemateriaalista, nimi oli sentään tallella, ja 28. toukokuuta katsojat saivat ihmeteltäväkseen elokuvan, joka näytti lähes tunnistamattomalta, mutta kantoi silti tuttua nimiä Super Mario Brothers. Mario ja Luigi, sukunimeltään hämmentävää kyllä, Mario, ovat kaksi putkimiestä Brooklynista, jotka pyörittää melko vaatimatonta firmaansa. Ettiessään uusia työkeikkoja, veljekset törmäävät Daisy-nimiseen paleontologiin, jonka kanssa etenkin Luigilla synkkaa enemmän kuin hyvin, mutta pian paljastuu, että Daisy on muittenkin kiikarissa, ja kun tämä kidnapataan veljesten nenä eestä, Mariot seuraavat jälkiä maan alle, ja päätyy lopulta portaalin kautta Manhattanin eräänlaisen rinnakkaisversioon, jonka nimi on Dinohattan. Ja miksi Dinohattan? No, normi-ihmisten sijaan Dinohattania asuttavat dinosauruksista evoluution myötä kehittyneet ihmiset ja sienirihmaston peittämää kaupunkia pyörittää King Koopa, joka haluaisi palavasti yhdistää nämä kaksi todellisuutta, mutta siihen hän tarvii Daisy syntymästään saakka mukanaan kantaman kivenpalasen, mutta ai niin, Daisykään ei ole tavallinen ihminen, vaan dinosauruksen munasta syntynyt dino-jälkeläinen, joka on sinänsä vähän hämmentävää, koska hänen isänsä on elävä sieni, joka johtuu tosi siitä, että T-Rexistä kehittynyt Koopa ampui tätä käänteisen evoluution aiheuttavalla sädeasseella, ja kiintoisaa kyllä, Koopa käyttää tätä samaa asetta myös muihin, tehdäkseen heistä pienipäisiä dinosaurusmiehiä, eli Goombia, mutta heitä ei kannata sekoittaa Yoshiin, joka on syystä tai toisesta säilyttänyt dinosaurusmuotonsa, toisin kuin Iggy ja Spike, jotka ovat Koopa-serkkuja, mutta myös alasia, mutta tästä huolimatta Koopa käyttää heihinkin tätä käänteisen evoluutiosädettä, joka tekee heistä puolestaan tosi älykkäitä, mutta Luigi ja Mario onneksi heitä on ottamassa vanha tuttu Toad, joka ei ole tosi yhtään niin kuin vanha tuttu Toad, vaan protestilaulaja, joka muuttuu puolestaan Goombaksi, ja hei, muistinko sanoa, että mukana on myös mafia-äijiä, jotka muuttuu tosin hassusti iliveliksi apinoiksi. Ja niin tosiaan se Daisyn kantama kivipala on siitä meteoriitista, joka tuhosi aikoinaan dinosaurukset, mutta eihän se niitä tuhonnutkaan, vaan synnytti mainitu rinnakkaistodellisuuden, johon osa dinoista pakeni. Ja miksi tämä kaikki sitten tapahtuu, niin en tiedä ja en todellakaan tiedä. No kuten tästä kaikesta voi jo päätellä, niin kyllä, Super Mario Bros. On just niin sekava, eriskummallinen ja läkähyttäväkin elokuva kuin se maine kertoo, ja kaikki mitä oot kuullut siitä vuosien varrella, ainakin tuo hullunkurisuuden suhteen, pitää todennäköisesti kutinsa. On vähän huvittavakin ajatella, kuinka pienestä nykyään revitään pelihousuja, jos elokuvan tekijät sattuu tekemään vaikkapa jonkinlaisia muutoksia lähdemateriaaliin, ja esimerkiksi hahmojen ulkonäköihin, sillä tässä tapauksessa on oikeastaan helpompi laskea, mitä muutoksia se ei ole tehnyt lähdemateriaaliin, sillä niin totaalinen irtiotto se on kaikesta aiemmin
aiemmin peleissä nähystä, ja tuntuu kuinka tekijät olisi oikein päättäneet, että okei, nyt otetaan kaikki mistä ihmiset näissä peleissä tykkää ja tehdään just päinvastoin. Ja jos internet olisi ollut nykyisessä muodossa olemassa silloin kun tätä elokuvaa tehtiin, Mario-fanit olisi todennäköisesti repineet tämän kappaleeksi jo etukäteen. Tykkäsitkö peliä värikkäistä ja rikkaista maailmoista? No, nyt sä oot tilalle Blade Runner-tyylistä dystoppista ja likaista kaupunkimaisemaa. Ihastutko sä peliä söpöihin ja sympaattisiin hahmoihin? No, unohan ne, koska tässä on tilalle toinen toista äkäisempiä ja ilkiämpiä ihmishahmoja, jotka ei tee juuri muuta kuin tiuskivat toisilleen. Ja luulitko, että peliä simppelit tarinat vois kantaa myös valkokankaalla? No, paska mäihä, koska tässäpä sekava ja käsittämätön tarina ties mistä rinnakkaisevoluutioista ja meteoriittikivistä, joiden yhtäläisyydet peleihin on seiti ohuita tai olemattomia, ja jos nämä peleistä lainatut muutamia hahmojen nimet vaihdettaisiin johonkin toisiin, todennäköisesti sokkona elokuvaa kattava ensikertalainen ei arvaisi kattomansa Super Mario Bros. Aiheesta elokuvaa ennen kuin vasta noin tunnin kohdalla, jolloin Mario ja Luigi vettää yllen klassiset värinsä. Ongelma ei ole kuitenkaan sinänsä se, että käytännössä kaikki on myllätty täysin uusiksi, enkä mä oo ite millään muotoa mikään Mario Puritaani, jonka mukaan mihinkään ei saisi koskia, vaan se, että kokonaisuutena tämä elokuva on melkoinen sillisalaatti ja kasa toinen toistaan hullumpia kohtauksia, jonka aikana kaikki mahdollinen tarinankerronta korvataan vaan koko ajan isommalla ja vauhikkaammalla koheltamisella, joka alkaa alkuhekottelun jälkeen puuduttamaan jossain vaiheessa melko tehokkaasti, ja jos sä et ole valmis pistämään aivoja aika lailla off-asentoon heti alusta alkaen ja ootat jotain oikeasti hyvää elokuvaa ja varsinkin tästä aiheesta, luvassa voi olla suht ikimuistoinen 1,5-tuntinen, eikä välttämättä sillä hyvällä tavalla. Heti elokuva alusta alkaen Matto vetästään katsojalta kummallisen videopelityyliin animoidun intron myötä, jossa koitetaan selittää pikaisesti mitä on mahdollisesti luvassa, ja jos kohtaus tuntuu sustakin vähän irralliselta, se johtuu siitä, että se lisättiin elokuvaa vasta jälkikäteen koenäytösten jälkeen, kun katsojat oli ymmärrettävästi sormi keskellä suuta sen suhteen, että mitä ihmettä tässä elokuvassa tapahtuu, ja kertoja äänen ja kieltämättä aika huonosti muuhun elokuvaan istuva animoidun pätkän olisi tarkoitus auttaa tässä. No heti seuraavaksi me mennään takaumapätkään, joka on tunnelmalta ja visuaaleiltaan täysin eri maailmasta kuin elokuva avaus, nunnineen, sun muinen salamaiskuineen, ja näin heti kättelyssä Super Mario Brosin linja, tai pitäisikö sanoa linjattomuus, käy harminaisin selväksi, kun etten tuoda hämmentävää tarinankerrontaa sekä eri tyyliä ja tunnelmien sekamelskaa. Sama jatkuu oikeastaan koko elokuva-ajan, ja tämä päämäärättömyys sekä tarina- että yleistunnelma suhteen onkin selkeä seurausta tuotantovaiheen sekkoiluista, ja tuntuu, että kaiken muun lisäksi Super Mario Bros. On myös pihalla sen suhteen, kelle se on ylipäätänsä suunnattu. Lapsiyleisölle elokuvan tietynlainen tummasävyisyys, outoilu ja ajoittainen vastenmielisyyskin saattaa olla liikaa, kun taas aikuisille elokuva on auttamattoman hölmö ja kömpelö, ja jos elokuvan lopullinen kohderyhmä oli tekijöillä hieman hakusessa, ei sen nimeäminen ole helpompaa katsojallekaan. Koska Super Mario Brosin käsikirjoitus on niin totaalista sillisalaattia, se rampauttaa valitettavasti koko muunkin elokuvan, ja se on omalla tavallaan sääli, sillä muilla osastoilla elokuvalla on omat oudot ansionsa, ja tämä pätee esimerkiksi näyttelijöihin. Vaikka Bob Hoskins vihasi koko projektia sydämensä kyllyestä ja nimesi sen myöhemmin uransa isommaksi virheeksi, se ei näy juurikaan itse elokuvassa, ja kuten esimerkiksi Roger Rabbitissa, myös Super Mario Brosissa Hoskins hoitaa oman roolinsa kaiken muun huluttelun keskellä erittäin ammattimaisesti ja uskottavasti, ja vaikka hänen Marionsa onkin ehkä peliversiota ärjympi ja kulumian kurtistelevampi setämies, Hoskinsin heittäytyminen rooliin tuo elokuvaa edes jonkunlaista maanläheisyyttä kaiken muun sekoilun keskellä, ja sama pätee myös John Leguizamoon, joka pyrkii niin ikään tekemään parhaansa Luigina, joka on isoveliä hieman optimistisen ja kirkasotsaisempi tappaus. Myöhemmin Leguizamo on kertonut kuvauksia olleen haastavat myös näyttelijöille siitä syystä, että elokuvan lopullinen sävy ei auennut heillekään kuvausvaiheessa, ja ohjeistus sen suhteen, pitäisikö nyt näytellä yliampuva hauskasti vai dramaattisen liikuttavasti, saattoi vaihdella ihan kuvaushetkestä riippuen, ja tuonkin huomioon ottaen Hoskins ja Leguizamo tekee ihan pätevää työtä. Dennis Hopperin Koopa onkin sitten vähän kinkisempi tappaus, ja vaikka veteraaninäyttelijä yrittää parhaansa, kaiken kaikkiaan hän on aika tekemättömässä paikassa, ja elokuva kattoissa Hopperin Koopaa on todella vaikea koittaa mieltä päässään peleistä tutuksi mölliksi, sillä niin kaukaa haettu tämä versio on. Kuvausvaihetta painajasmaiseksi kuvailu Hopper vettää roolinsa tietoisesti täysin yli, ja sama pätee myös käytännössä kaikkiin muihinkin hahmoihin Mariota Luigia ja Samantha Mathisin Daisyä lukuun ottamatta, ja etenkin Iggy ja Spike Koopa ovat melkoisia säheltäjiä, mutta valitettavasti näiden idioottikaksosten slapstick-henkinen kohelus ei ole niin hauskaa kuin se varmasti näyttelijöiden mielestä oli. Myös Lance Henriksen tekee lyhyen esiintymisen elokuvassa Daisy isänä, joka muuttuu elokuvan lopussa sienestä ihmiseksi, ja tälle kulttinäyttelijälle elokuva oli siinä mielessä positiivinen kokemus, että hän löysi sen kuvauksista tuleva vaimonsa, eli mukava, että edes jollekin jäi näistä kuvauksista hyvät muistot. Jollain tasolla mä tykkään myös elokuvan visuaaleista ja näyttävistä lavasteista, vaikka niillä ei ole tosiaan pelien kanssa mitään tekemistä. Itse Dinohattan on kaikessa outouessaan varsin kiehtova paikka, ja esimerkiksi sen kulkupeleihinkin asti yltävä sarjakuvamainen tyyli tuo mieleen jopa aiemmin mainitun Blade Runnerin sekä Mad Maxin, joista tulee toki aina plussaa. Myös osa elokuvan erikoistehosteista näyttää edelleen suht okolta, etenkin kun ottaa huomioon, että ne alkavat olla jo 30 vuoden ikäisiä, ja mä valehtelisin, jos mä väittäisin, että kaikki tämä vinksahtaneisuus ja tietoinen överius visuaalien ja designien suhteen
ei miellyttäisi mua jollain kierrolla tavalla. On myös erittäin kiintoista seurata, miten tekijät on koittaneet upottaa elokuvaparille viittauksia itse peleihin, niin hahmojen kuin visuaalienkin muodossa, ja esimerkiksi Kooban päämaja arkkitehtuurissa on haettu selvästi vähän pelityylistä kulmikkuutta, ja niin ikään lyhyt kohtaus aavikkomaisemissa juoksuhiekkoineen on selvä nyökkäys pelisuuntaan. Nimellisesti mukana on iso nippu tuttuja hahmoja, mutta käytännössä heillä ei ole mitään tekemistä peliversioiden kanssa, ja ehkä kaukaa haetuin tappaus on Big Bertha, jonka yhdennäköisyys peliversion kanssa... No, eihän sitä edes oo, enkä mä tajua, miksei esimerkiksi Toadille voitu lyödä päähän edes jotain sienimyssyä, joka olisi ollut edes vähän linjassa esikuvan kanssa. Myös elokuvan guubat on melko erikoisia, sillä pelissähän hahmojen tunnusmerkki on iso pää ja pieni vartalo, kun taas elokuvassa Goombilla on totta kai pieni pää ja iso vartalo, mutta sitten taas esimerkiksi herttainen kävelevä pommi Bob-omb on kuin suoraa pelistä. Elokuvan lopputaistelu aikana Koopa heiluu myös hieman Super Mario Worldista muistuttavassa säiliössä ja ampuu sieltä tulipalloja, kuten Nessi Super Mario Brosissa. Mutta muuttuminen T-Rexiksi, joka muuten johtuu siitä, että Mario ja Luigi ampuu tätä kovasti Super Nintendo Super Scopea muistuttavilla tykeillä, saa vähäsenkin innostuksen laantumaan ja tekee loppuun haistelusta pienen antikliimaksin, joka loppuu muutenkin kuin seinään. Elokuvan varrelle on upotettu muutamia hetkiä, jotka vois ehkä kautta rantain lukia perinteisiksi Mario-touhuksi, mutta loppuviimein nämä ovat melko vähissä ja menevät ohi kuin huomaamatta. Kokonaisuutena vuoden 1993 Super Mario Bros. On siis melekoneen sekamelska ja suorastaan läkähyttävä katselukokemus, ja sen rinnalla Batman ja Robininkin kaltaiset ärsykevyörytykset ovat melko kevyyttä kauraa. Vaikka elokuva yrittää alkupuolellaan kertoa jonkunlaista tarinaa, pakka leviää käsiin totaalisesti viimeistään siinä vaiheessa, kun saavutaan rinnakkaistodellisuuteen, ja tuo jälkeen touhua vain päätöntä koheltamista ja sekkoilua, jonka aikana punainen lanka pistetään poikki ja umpisolomu monneen kertaan, ja elokuva keskittyy tarjoamaan vain toinen toistaa isompaa ja näyttävämpää mäiskettä ja näennäistä seikkailua, joihin elokuvan jättimäisen budjetin miljoonia on varmasti palannut kymmenittäin. Täyttä puuta heinää tarjoava tarina, pöyristyttävän typerät hahmot, ontuva huumori ja läskiksi löydyt visuaalit tekee Super Mario Brosista absurdin ja hämmentävää elokuvan, mutta kaikesta tuosta huolimatta, tai ehkä just nuitten seikkojen takia, tällä elokuvalla on myös oma kierro viehätyksensä, ja kiitos sen sekä totta kai nostalgian, mä huomaan itse pallaavani sen pari aina muutaman vuoden välein ihmetelläkseni, että oliko se oikeasti niin mielipuolinen elokuva, mitä mä muistelin, ja aina mä saan todeta, että no kyllähän se oli. Super Mario Bros on paraatiesimerkki filmatisoinnista, joka päättää osittain myös vahingossa haistattaa pitkät lähdemateriaalilleen ja painella estottomasti täysin omia polkujaan hämmentäen ja kenties jopa suututtaen katsojat siinä sivussa ja kaikessa päättömyydessä ja kummallisuudessaan se on ehdottomasti elokuvatappaus, joka jokaisen aiheesta vähänkään kiinnostuneen kannattaa kokia edes kerran, mutta totta kai omalla vastuulla. Huolimatta siitä, että elokuvan tuotantovaihe oli täyttä kaaosta, Super Mario Bros. Valmistui lopulta ajoissa kesäksi 1993, mutta vaikka nimikohahmo olikin tuolloin pelimaailma ylivoimaisesti kuumin nimi, se vetovoima ei yltänyt lippuluukuille asti, ja aika pian elokuvan julkaisun jälkeen kävi selväksi, että elokuva Mario ei tulisi nousemaan samanlaiseksi ilmiöksi kuin peliversionsa. Elokuva koitettiin kampanjoja esimerkiksi lelusarjan sekä muutamien muiden ohjeistuotteiden kautta, mutta kenties juuri elokuvan nätisti sanoen persoonallinen tyyli sai monet kääntämään sille selkäsä, ja viimeinen naula arkkuun oli vain pari viikkoa sen jälkeen ensi iltaa saapunut Jurassic Park, joka toi valkokankaalle hieman näyttävämpää dinosaurusmeininkiä, ja sen ilmestymisen jälkeen koko vuosi 1993 kuului vain yhdelle ja ainoalle seikkailuelokuvalle, joka ei ollut siis Super Mario Bros. Myös kriitikoilta saatu vastaanotto oli parhaimmillaankin käenlämpöstä, ja vaikka elokuva erikoistehosteet ja visuaalit keräskin jonkin verran kiitosta, kokonaisuus tuomittiin vain turha sekavaksi, joka lienee täysin oikea tuomio. Lopullinen elokuva ei herättänyt hurraa huutoja myöskään Nintendon toimistoilla, ja tämän jälkeen yhtiö rupesikin kiinnittämään ihan eri tavalla huomiota hahmojensa käyttöön, ja esimerkiksi pitkään suunnittelupöydällä ollut Metroid-elokuva hauvattiin hieman myöhemmin juuri Mario-elokuvaa aiheuttaman pettymyksen johdosta. Jälkikäteen on helppo todeta Super Mario Bros. Ollen turhankin kunnianhimoinen hanke, ja on hyvin vaikea nähdä, miten se olisi voinut edes onnistua, sillä jo lähtökohtaisesti näiden pelien maailman siirtäminen elävään kuvaan on melkoinen rasti, ja kun päälle lyö vielä tekijöiden lähes pakoomaiselta vaikuttanut tarve tehdä jotain täysin päinvastaista peleihin verrattuna, sekä totta kai kaikki ei halua ohjata paattia vielä omaan suuntaansa, ei ole ihme, että lopputulos on mitä on. Vaikka mä jollain tasolla arvostan sitä suruen hulluutta ja riskiottoakin, joka tähän elokuvaan liittyy, olisi ollut varmasti kaikille helpompi ja loogisempikin ratkaisu, jos elokuvan kohdalla olisi käytetty samaa formaattia kuin Japanissa jo lähes 10 vuotta aiemmin ja tehty tästä täyspainotteinen animaatioelokuva, joka olisi paitsi helpottanut Mario-maailman siirtämistä elokuvamuotoon, mutta myös varmasti houkutellut yleisöä helpommin jo ihan siitä syystä, että tuolloin se olisi todennäköisesti näyttänyt ja kuulostanut siltä tutummalta peliversioltaan. Mutta vaikka vuoden 1993 Super Mario Bros. Ei ole itsenäisenä elokuvana kovinkaan kummonen tappaus, se näyttelee ehdottomasti isoa roolia etenkin tässä genressä, eikä sen kulttuurillista arvoa sovi aliarvioja, koska live-action videopelielokuva
elokuvien ensimmäisenä edustajana, se potkasi oveen auki kaikille muille seuraajille ja näytti esimerkillään, toki hyvässä ja pahassa, miten peleihin perustuvia elokuvia pitäisi ja ennen kaikkea ei pitäisi tehdä jatkossa. Kehnosta mainestaan huolimatta elokuvalla on myös innokas kannattajakuntansa, joista valtaosa näki sen nuorena just sopivassa iässä 90-luvun puolella, ja vaikka Super Mario Bros. Ei saanutkaan koskaan sitä jatko-ossaa, jota lopun Cliffhanger ennakoi, innokkaan ja aktiivisen faniryhmän ansiosta sille on julkaistu jatkoa sarjakuvan muodossa, ja vuonna 2021 sitä julkaistiin epävirallisen virallinen pidennetty versio, johon oli upotettu mukaan 20 minuuttia jo kadonneksi luultuja poisleikattuja kohtauksia, jotka löytyi eBayhin sattuman kautta päätyneeltä vanaholta tuotantoyhtiön nauhoilta. Monien muiden kulttielokuvien tappaa myös Super Mario Bros. Herättää siis edelleen keskustelua ja kuhinaa sen fanien keskuudessa, ja netistä löytyy useita saitteja ja YouTube-kanaviakin, jotka on omistettu yksinomaan tälle kiehtovalle ja erikoiselle elokuvatappaukselle, josta voidaan puhua paitsi edelläkävijänä, mutta samaaikaisesti myös varoittavana esimerkkinä. Ja oli elokuvasta mitä mieltä vaan, tuskin kukaan voi kiistää, etteikö se olisi jättänyt jälkiä elokuvahistoriaan. Ehkä se jälki on hieman epäselvä ja sotkunen, mutta jälki se on sekin. Jos vuoden 1993 Super Mario Bros. On teille tuttu tappaus, kertokaa sitä mielipiteenne kommenteissa, ja jos tää video oli mieluinen, pistää sille yläpeukkua ja kanavaa tilaukseen, ja jos haluat tukea kanavan toimintaa vielä enemmän, kanavan jäsenyys on erinomainen keino siihen, ja sitä kautta pääset katselemaan esimerkiksi vain jäsenille tehtyjä bonusvideoita sekä liittymään kanavan Discord-serverille. Loppuun lähtee vielä shoutoutit kanavan mainioille sponsoreille, jotka oli tämän videon kohdalla Kaapo, Jantu Kolomikolomonen, Oisku, JK, Eppu Kupila, Luppis, Veeti Sorosa sekä uusimpana vahvistuksena Marko Pennanen. Tervetuloa vaan remmiin. Eli kiitos jälleen kerran teille, hieno herrasväki. Ja ensi videolla jatketaankin sitten vähän uudemman Mario-elokuvan parissa. Eli siihen saakka, moi!